se tarvi olla hieno, ei magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotiin. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli poppa. Kesänen tänään avaa. Yksi maali tällä kaudella on Raisasen Lapikkaasta lähtenyt. Se tuli Jatsia vastaan kotiottelussa. Nurmela seuraavaksi palloon. Oikeaan laittaa Raittiselle. Raittinen pelaa väliin. Hyvin sieltä myöskin löytyy omia. Raittinen pääsee palupalloon. Räisänen pelaa Kekoselle viereen. Räisänen lähtee haastamaan Tiihosta. Tuleekin sieltä boksiin. Edelleen Räisänen vasuri vapaaksi. Kääntö alaviistoon ja loistava maali. Aso Ols iskee 1-0. Emeli Raittinen ja kauden neljäs maali. Ja olipa hieno esityö myöskin Aleksi Räisäseltä. Kyllä, hienosti pääsi haastamaan sieltä vasemmalta laajalta. Tiihosen puutteita siinä vähän ehkä sitten puolustussuuntaan nähtiin, kun hävisi aika selkeästi. Sai, ei kuitenkaan selkeätä ylivoimaa tuonne laajalle ollut, että pystyttiin noin selkeästi voittaa 1-1 tuolla laajalla. Ja sit Raittiselta hyvä liike sinne keskustaan, josta pääsi maalit yleensä tehdä. Että. Läheltä ylös, näin päättää Emeli Raittinen. Ja on kyllä tärkeä pelaaja, toki kun kapteeninakin on, niin on tärkeä pelaaja, mutta myöskin todella hyvä viimeistelemään. Tuollainen pitkä huiskea, lonkeromainen pelaaja, pystyy tuolla ulottuvuudellaankin luomaan tilanteet. Kyllä, ja tuossa maalitilanteessa oli aika vaikea puolustaa Raittista, tuli sieltä kuitenkin sen verran syvältä se juoksu. Siinä olisi pitänyt ehkä toppareiden pystyä vähän paremmin jakamaan se aiemmin, että kuka tämän blokkaa. Siellä ei kuitenkaan boksissa niin paljon ollut Aso-Olsilla miehiä, etteikö sitä olisi pystytty estämään. Nyt sitten tuonne hieman taka-alueelle tulee, Raittinen pääsee jatkomaan ja seuraava jatko tulee ja sinnehän se lopulta menee, pallo maaliin, 2-0. Ja onko se sitten Aleksi Isomäki, joka viimeisenä pääsee palloon koskemaan, siltä se näyttää. Siinä on Raittinen aika vaikea pidättävä noissa kulmissa, että aina jos saadaan kohteeseen pallo sillä tavalla, niin riittävän lähelle, niin Raittinen pystyy sen ensimmäisen pallon voittamaan ja sen jälkeen sitten ne seuraavat pallot, niin monesti pomppi jonnekin. Tässä se nähdään. Raittinen pääsee puskemaan. Tästä jatko. Nurmela puskee ylärimaan. Sitten Isomäki. Ei saa kunnon kosketusta välttämättä. Täydellistä kosketusta palloon, mutta riittävän hyvän. Ja se menee maaliin. Se on Aleksi Isomäelle kauden avausmaali. TP47:sta siirtyi Ouluun. Ja totta kai tuttu pelaaja oululaisille monellekin, monestakin suhteesta. 2-0. Oli käynnistynyt, kun AC Oulu oli toinen maali. 2-0, maalin tekijä 46. Puolen kenttään pidemmällä pallolla. Isomäki tiputtaa. Raittinen nopeasti pystyy. Erinomainen pallo. Orjalalla on nyt rutkasti tilaa. Orjala laittaa matalaa toimitusta ja se tulee loistavasti Merikannolle. Ja Merikanto viimeistelee takakulmaan 3-0. Pahin mahdollinen alku vierasjoukkueelle tähän toisen jakson alkuun, mutta nätisti pelattu tuonne linjan taakse Orjalalle tuo ensimmäinen pallo. Oli hienosti pelattu. Rops yritti siinä vähän nostaa prässiä ylemmäs ja siinä keskikenttälinja ja puolustuslinjan väli venyi aika isoksi, johon sitten Pentti avasi hyvin isommalla pallolla. Sieltä tuki riittävän lähellä ja päästään hyökkään nopeasti tuonne selustaan ja pikkusen onnekkaastikin klipsun kautta kimpoo sinne pakijaloista, mutta hienosti pelattu maali ja hyvin selkeästi haettu tuonne taka-alueelle. Merikannolle ensimmäinen maali ykkösessä ja se syntyy tähän malliin. Ja täysin ansaitusti. Emil Merikanto on ollut tänään hyvä ja tuostakin taas, jos sä haluat tehdä maaleja, niin sun pitää juosta sinne boksiin tekemään maaleja. Ja sieltä pitkä juoksu kymppipaikalta taka-alueelle ja sieltä saa tehdä sitä, pistää pallo aika helposta paikasta maaliin. Ja Rops 2 tehnyt tuossa Lapin vitosessa ja
muun muassa Elias Irvankoski on tehnyt kahteen otteluun 10 maalia. Joo, siinä on vähän nyt harmi, että sarjasysteemit on välillä tuommoisia, että siinähän ehkä ei ihan oikea paikka ole, että Ropsin... No nyt tulee sitten Raittinen ja seuraava maali on siinä. Vielä pääsee aivan maaliviivan tuntumasta joku jatkamaan. Onko se Aleksi Isomäki? Ei, se taitaa olla... Nyt täytyy sanoa, että en oikein näe. Se on Emil Merikato. Se oli toinen. Joo. Veeti, Sam! Jälleen hyvä osoitus siitä, että jos haluat tehdä maaleja, niin juoksi kohti maalia ja vielä keskeltä maalia, niin aika usein pystyt tekemään. Tässä nähdään vielä uudestaan. Raittiselta vahva haasto, ei pysy Petrisin millään mukana toimitus ja kyllä se Merikanto liukuu lopulta pallon maaliin. Toinen maali hänelle tänään. Ja Rops laittaa nyt sitten vaihtoruletin pyörimään Olavisi vaihtoon. Ainakin Vili Saarikoski tulossa kotijoukkuelta sisään. Aleksi Räisänen vaihdon puolelle. Ei se tarvi olla hieno, ei magia, kunhan verkon pitää.